Moi kaikki. Tänään me ollaan kalastaa. Oi vittu, nu blev jag fast i. Oota, miten tää kääntyy? Asettu, miten tää kääntyy? Sun pitää pausia se video. Niin, mä en ehtinyt sanoa intro, mutta me ollaan kalastamassa Ruotsin Pyhtään Ruukki-vesilaitos. Vittu kala. Tässä on meidän minttiskuvat. Tässä on Piaggio Tyfo 1999. Mä vähän törmäsin tänään jonkun peräkärryyn, kun mä ajoin. Se brake checkas, mut ei se mitään. Tässä on Artun patotti. Vitun hieno. Ei todellakaan keulinut ympäri tänään. Ai vittu. Onko sanottavaa? Ei. Sitten tässä on Honda Vision. Riponeen yli. Jop. Ja tuolla on Rafael Lindqvist, joka on vähän jumissa. Jag har blivit fast på samma paikka. Är det nämä? Joo. Mulla puras jo, mä purasin yhtä kalaa jo tänään. Ei kun siis kala puras mua, kala puras mua tänään, mut Se ei tullut ylös. ei tullu ylös. Joo, eikä ollut yli. Kalat on hyvä. Nyt me yritetään auttaa. Me. Tää on aika hyvin kiinni oikeastaan. Tää on mun vapa, niin mä en viiti katkaista tätä. Tuolla jossain se on kiinni vedessä. No Joo, me palaillaan sit kun me saadaan tää. Jos me saadaan. Moikka. Moi kaikki. Nyt me ollaan saatu korjattua Rafaelin vapa. Nyt me jatketaan. Juu. Oho vittu. Moi kaikki. Oi vittu Kalle. Just kun me just saatiin korjattua Raffen Kalle vittu. vapa, mut nyt se taas näköjään meni. Vi måste vända här nu. Siksi ei baitcaster. Se on ihan kakka. Mut anyways, tässä on mun megis. Häh? Oota, mun pitää mennä auttaa Raffea ja palataan. Noniin, moi. Nyt mä autan Raffea sen vavankaan uudestaan. Nyt se toimii. Täällä on vitust hyttisiä. Hienot maisemat kyllä. Nyt mun pitää väistää vähän. Ui perkele. Tässä on Arttu. Vittu vorma hei. Mun pitää varoa kun se heittää. Onks tullut kalaa? Joo. Onko se varma? Melkein tuli yksi. Mitä vittua? Tuolla huppas just ihan vitu iso. Tuolla hyppäsi just ihan vitu iso. Nyt munkin pitää mennä hakemaan mun kalajutus. Nyt mä ajan vähän parkour. Ottakaa. Arvasti. Tässä on mun vapa. Aika hieno. Nyt se on vähän jumis, mutta ei se mitään. No niin, nyt kelataan vähän. Ottakaa hetki. Noniin. Nyt heitetään. Ottakaa. Tää on vaan vaikea työlkäs. Nyt heitetään tonne.
Hieno heitto. Annetaan se vähän aikaa sink. Nyt mun pitää kelaa. Juu, moikka. Bart! Arttu venee ja fiksaa tähän nopein. No niin, kattokaa mitä me löydettiin täältä. Älä juokse pakoon perättä. Ottakaa. Mihin se meni? Minne vittuun se meni? Ai tossa. Vittu nää menee solmus. Sammakko. Eikö ookin aika kova? Pitkämatkainen. Ui helvetti. Men vi ska följa se vad det händer här. Det får bara de... Så där har ett av ledit till att få i en brun så tog en pizzar. Så tog jag video på. Vittu vad den är jöitä. Hei vittu. Det är nog om du ska ha den fast så måste du ta den i händerna och sätta den fast. Får jag nyt en bara såhär? Nä. Om jag nu får Kalle. Men det är när de biter på den. De far det. Nåja, moikka sammakko. Nu får vi och fiska. Ja, bait. Vi måste säga hej då. Tästä meidän bait. Ei kun vittu. No niin, vittu. Otatko sä mun megiksen, niin mä kuvaan. Vittu mikä möfä. Tällä mä oon vähän kuvannut sodaan teidän YouTube-kulma. Voi vittu. Noniin. Nyt me mennään tänne rannikkoon. Meksikon rannikkoon. Ei kun. Mikä maa tää on? Uganda. Ugandan rannikolle kalastaa. Israelin rannikolle kalastaa. Täällä jossain pitäisi tulla sellainen aukko, mihin voi jäädä. Israelin ja Ugandan välissä. Sisilian ja Ugandan välissä tai jotain. Israelin ja Ugandan. Israelin ja Ugandan välissä. Mutta tähän me nyt voidaan jäädä. Vittu, här ska vi ha båt. Noniin, nyt me jatketaan kalastus. Moikka! Nyt me mennään tänne. Mennään. Arttu jäi tonne kalastaa, mutta on nyt kiinni puskassa. Tuolla hyppäsi nyt ihan vitunmoinen kala. Tässä on se joku aukko, mihin voi jäädä. Täällä on ainakin dömi. Täällä on 2 kiloa. Vittu, där ska vi ha. Va? Onko Yska ja Tessa hier? Näsi mut aika jumapaikka. Joo. Täällä Huska ja Kassi. No nää lämnäsin luuttihin. Siinä kumivenä. Meno. Vittu. Stepanoko. Håller den här mannen dig. This is Evert Unberg outside of Suut. This is Amos Unberg with his BC 149. Oj. Ska vi se att de kommer hit så får vi testa. Ja. Men vi får nu explora. Ja. Vart nu? Smäll under dit. Vittu, ser du där juttu? Vart blev jag fast? Där. No niin, nyt mennään explora. Baitcaster. On ihan paska. Tuo oikeesti tänne suijaa. Vittu vaan reve alkaa. Semmoista vaan ystäviä tämmönen koulu. Tai jonkun piha. On. Kenen piha? Ei Laita kommenttiin. Muistakaa liketkää ja... Ja subscribeataan. Ja paina kello. Itset jää. Joo. Springaa sen sun. Lähes nyt oli nyt sen mennä. Mitä vittu? Vi var ju fiskar.
Nyt on kamala. Nyt tulee kala. Lääkäriksi. No niin. Me vaihdettiin kalapaikkaa nyt. Anna puuta. Meillä oli ruokatauko tässä äsken. Me syötiin... Sano mitä. Me syötiin tortillaa. Mä söin burger. Hampurilaista. Ja nyt me vaihdettiin kalapaikkaa. Aha, anteeksi. Anna siitä vitun puuta. Vittu mulla on räkäinen. Vittu ja... Ilmaa kontenttia nyt. Stuvan enää saa taas tupakka, niin mistä on eri halsen. Vad tar du? Ja, den föll. Vittu. Tää on Hanne tuina, se on vaan flöiden. No nyt mulla on tää. No niin, kuule. Voi vittu, ei kai sun sukulaiset kato. Joo. Sit mun pitää kuttaa tää pois. Anna vielä laina. Ai joo. Aha, ei syttynyt kunnolla. Järvenpää, blessa! Moi. Moi. Me tultiin just kotiin. Mennään saunaan tänään. Me ei saatu kalaa. Ei. Raffe lähti kotiin. Niin. Mut tää tulee ehkä tänne. Ehkä. Kyllä me tässä joku päivä saadaan kalaa. Älkää huoleko. Mut mä sit clickbaitaan tän videon, niin te näette vasta lopussa, että me ei oikein saatu kalaa. Niin. Me sanotaan, että me saatiin kalaa. Joo. Me ei saatu kalaa. Ei. Vittu. Näistä mun nekru.